20, Harri Laapotti, Kearset, Kipinä Volvo, Lopen UA, 21, Henri Pensikkala, Kyrösen UA ja Mereisi Fordi. 22 Jussi Tuominen, 24 Petri Takku, 25 Sami Helenius, 26 Pyry Nousiainen, 27 Janne Marttila ja 37 Jani Purakasmäki. Ja sitten mennään välistä vetäjä on Sami Helenius ja menee ykköspaikalle. Vaan riittääkö eväät Heleniuksella, kun lyödään lisää tavaraa pöytään. Sinne nimittäin on Marttila Janne tulossa ja Janne menee heittämällä. Menee ykköspaikalle. Laapotti, hän on tässä vaiheessa kolmospaikalla ja nelospaikalla on minusta 37 eli Jari Purakasmäki. Ministeri Volvot on ykkös- ja nelospaikalla ja tuo ykköspaikka on Marttila Jannella. Hirpien Hermot Oy-tukioissa lasten futisvalmennusharrasteena kaikille terkkuja. Mukavia muistoja on tullut, on pikku pomo Matilta ja lajitilassa asustelee. Eli kärkipaikka Marttila, Helenius kakkosena, Laapotti kolmantena, Purakasmäki nelospaikalla, vitospaikka Henri Pensikkalalla. Sitten tulee Amazoni, yksi kappale, se on Pyry Nousiaisella ja Nousiaisen takana Jussi Tuominen. Tuomisen Jussi, terveiset appiukolle sinne ylhäälle, katos miten Volvoa viedään, oma kulta appiukkaan oppilapset Sauli, oma lompakko Pyssykylän kahelit, Veikon väri, silkkipaino satapaita, ynnä muut ja näin maaliin tullaan. Ja otetaan ensin nelonen, se on Laapotti, kolmonen on Purakasmäki, kakkonen on Helenius ja ykkönen on Marttila Muuhijärvellä. On autokorjaamo Kopalaista, hinaus Jari Antero, JH-kuljetusta, kunnasta mutkaputtia, Mämmän betonia ynnä muita. Ja Lehtinen menee kärkeen. Sinne muuten jäi nyt pääsuoralle jollakin trasseli tukkokonehuoneesta ja Amazonilla mennään kolmospaikalle. Kyseessä on Pyry Nousiainen. Ja tuo nelospaikka, se on Saabilla, eli kyseessä on Mari Nieminen ja kilpailijalle 102 Vilppi Lähtö. Petri Honkakangas tulee sijoittumaan lähtönsä maaliin saapuneista viimeiseksi ja tuo tarkoittaa sitä, että nyt ei ole jatkot enää omissa käsissä. Ja on kakkospaikalla tässä vaiheessa, eli se muuttaa asetelmia ja se menee Esa Parjasen eduksi. Ja nyt on Esa tuolla numerolla 72 kovasti menossa jatkoon, eli Mersulla ja pientä toivonkipinää on tekstiviestipalvelulla. Timo on tehnyt äärettömän kova homman, käynyt operaattorin kanssa sangen ytimekkäät keskustelut ja ehkä tekstiviestipalvelu lähtee jälleen toimimaan. 104 Lehtinen, Pyry Nousiainen, 26, 41 Ari Nieminen ja 72 Esa Parjanen jatkavat välieriin. Ja siinäpä se sitten. Ja kilpailija 22 tarvitsee Plexin pikaisesti 100 sarjalaiseen Volvoon. Eli Plexiä kaivataan. Ja Saarela, kun sieltä ottaa ykköspaikan, kakkospaikalle menee Pyysalon Ville, kolmospaikka. Enpä sano enää kukaan kolmantena, näin vain, että oli punavalkoinen auto, mutta kyllä se kohta meille selviää, kuka sillä autolla on, nimittäin numero 16, eli Heinimaa Janne. Kokemaan UA:n edustaja ja nelospaikalla Iltasen Markuksen takana Pyry Nousiainen, sitten tulee Heinonen ja 66 Antti Justila. Iltanen, kansikoneistus Mika Iltanen, Justin Kalloiste, Hienopuu, Seppa Puuakka, Tane Rentsiä, kuljetusliike E ja O Myllymäki, Lahden putkihuoltoa, Honkajoki Vooksam, Rautjärvi, osakeyhtiö siinä, ovat tukijoita hänellä ja Iltanen harrastaa myöskin kullan huuhdontaa. Tykkää tuolla Lapin maisemissa käydä aina vaskoolia heiluttamassa ja mikä ettei siellä hermo lepää. Numero 50 Saarela. 47 Pyysalo, he jatkavat eteenpäin ja Nousiainen noussut nelospaikalle, eli näin ollen Heinimaa on menettänyt peliä ja nyt vetää vielä tonne kaiteeseen ja tuo viimeinenkin toivonkipinä
karkaa iltasella, Toivon Kipinä rouhua liekkeihin, hän menee jatkoon ja nousiainen myöskin jatkaa. Roismalla reisi 505 Teemo Lähde, 21 Henri Pensikkala, 4 Elias Komonen, 26 Pyry Nousiainen, 38 Toni Virtanen. Saarela ottaa kärkipaikan ja kakkospaikalle menee Teemu Lähde. Ja mikä on sitten Komosen tilanne, se riippuu paljon siitä, että minkälaisen lähdön etuvetoisella saa. Hän tulee varmasti ottamaan marjoja sieltä sun täältä, nousi kutoseksi ja nyt on latu auki Eliakselle ja pääsee sinne nelospaikkaan. Oli lähellä kolmospaikka, se on Virtasen hallussa, Laapotti on kakkospaikalla, Saarela ykkösenä ja näin Komonen ja nyt lähtee räpylästä Komosella. Ja pääseekö sieltä ottaa ja Pyry Nousiainen, kun tulee kinkereihin mukaan vielä tuohon nelospaikkaan ja Virtanen pyörähtää ja näin nelospaikalle nousee taasen Komonen. Nousiainen on vitosena, kolmospaikalla on Pensikkala, Laapotti kakkospaikalla ja Saarela ykköspaikalla. Kilpailijalle numero 38 mustavalkoinen lippu piljetin syynä päälle ajo. Ja mikä siinä Amazonilla, siinä on vähän oikeapuolimainen peppu vähän alempana ja en tiedä mikä sitten on tapahtunut siellä ja yksi kappale keskeytyksiä on tullut alakaartessa, en vaan näe numeroa kuka asialla on ollut. Kilpailijalle 38 musta lippu, syynä 2 kertaa mustavalkoinen lippu ja 50 Saarela, hän on A-finaalissa. 20 Laapotti menee A-finaaliin, sijoituserä lähtöön menee Pensikkala ja numerolla 4 Elias Komonen. Ihan melkein rintamilla. Joo, meni ja